Moro! 7.10. ja tänään on ollut oikeastaan puoliksi lepopäivä, puoliksi duunipäivä. Tuossa aamupäivä tuli otettu ihan chillisti, katsottua vähän leffaa, fiilisteltyä. Mutta sitten iltapäivällä alkoikin kova tohina, kun tajusin, että tässä on aika paljon juttuja, mitä pitää saada aikaiseksi. Esimerkiksi tuossa sitten kävi Leppälä Mika ja Juhanssonin Antti Tammy Edarista heittää juttua tilahankkeesta ja sitten toisaalta myös liikenteen kehityksestä Tampereella. Sitten iltapäivä rupesin kirjoittelemaan juttuja esimerkiksi kutsun PJ Sitseelle, jonne kutsutaan kaikista tamperelaisista korkeakouluista ainejärjestö- ja kiltapuheenjohtajat ja yhdet hallituksen jäsenet heidän lisäksi. Sen lisäksi oli tuossa sitten toinen kirjoitusprokkis Tampereen tradenomiopiskelijoiden lehteen, kirjoitin juttua siitä, miksi kannattaa äänestää. Ja oikeastaan siinä tulokulma mulla oli se, että silloin kun äänestää, niin saa itselleen sen yhden tyypin, joka on oikeastaan sulle itselle palkallisena siellä tekemässä juttuja Tampereen eteen ja sun omien arvojen pohjalta. No nyt mä oon käymässä lenkillä kaverin kanssa ja kohta sitten pitää taas palata hetkeksi duunin ääreen, katsoa kampanjan päällikön kanssa ensi viikon jutut kuntoon. Ja sit sovittiin tossa esimerkiksi tuossa teekkariehdokkaan Teemu Markun kanssa huomisesta, että nähdään vaille 12 sitten Titityyn läheisyydessä urheilukentällä. Siellä on meillä 5 ottelua tulossa. Siitä saatte sitten kuulla fiiliksiä huomenna lisää ja myös tuloksia siitä, että kumpiko vie hervana herruuden. Onko se Teemu Markku vai Markkasen Jouni. Mutta näistä lisää huomenna.